Huomenta. Ei olla edelleenkään leipomassa, mutta nyt on tuon sahan putsaus ja tuli vaan tuossa mieleen, että ei tuota, jos olisi polttomoottorikäyttöinen saha, eipä kehtaisi keittiössä. Ai, kun ylivalottaa, mistä se nyt tuohon? Ei kehtaisi keittiössä sahaa säilytellä eikä putsailla, mutta sen verran liittyy leipomiseen, että joka sahan miehen ja naisen keittiöstä löytyy tämmöinen pullasuti. Tämä nyt on vanhimmasta päästä, niin tämä pääsee tähän käyttötarkoitukseen. Eli puhistellaan roskat pois. Minä kun tuon kopa aukasin, niin näin paljon tuli jo sieltä sahan purua. En usko, että tätä nyt tarvii niin hirveän tarkasti tässä vaiheessa. Täällä on tämmöisiä koloja, niin sukkapuikko on sitten hyvä apuväline näihin. Mitä koloja lie? Yhteen taitaa tulla tuo... tappi, jompan kumpan näistä. Varmaan tuohon, mikä on puhtaampi. Tänä päivänä on tarkoitus siis säätiedotuksen mukaan, paikallisen säätiedotuksen mukaan, tunnin päästä pitäisi ruveta satamaan. Niin tämän päivän homma on sitten halkomista ja pinoamista. Ja sitten... Veronika lähtee mukaan, kyllä, ilman muuta. Se on tuolla puuliiterissä, on sitten kun alkaa sataamaan, niin siellä on hirveästi itikoita. Niin, ei kehtaa mitään myrkkyjä sinne ruiskuttaa, eikä oikein hirveästi kehtaa mitään pistää yttösen karkotinta palaamaankaan, kun polttaa vielä koko liiteri, mutta pitää nyt koittaa niiden kanssa pärjätä. Niin halutaan ja sitten... Niin kova into on tähän sahaan, niin että jos jonkun verran sinne kyllä vetelinkin semmosia lyhyempiä pöllejä, mitä vielä pitää kahtia kolmia pistää, niin tuosta saatan tietysti kiskoa noita sinne liiterin puolelle, jos nyt niin kaatamalla sattaa, ettei viitti tuossa ulkona saa hailla, niin semmoista mukavaa on nyt, kun on uusi hyvä saha, niin jos on sitten Suomen peli, oliko se nyt Kanadaa vastaan tänä iltana, niin se on ilta myöhällä, että tämä 20:28 alkaa. Niin tässä on ihan hyvää aikaa sitten tehdä sitä halkomishommaa ja pinoamista, kun niitä nyt on siellä. Eräs seuraaja kommentoi, että kun minä siinä tämän sahan... laatikon kyleessä oli se 170 ja pöllin kuvia, että mitä se tarkoittaa, niin hän tiesi, että tämä tarkoittaa, että 170 pölliä ja sitten puhistus. Ihan olitko ihan tosissaan, kun ei tiedä aina, että tämmöistä hölmöä voi huijatakin, niin sanoo vaikka mitä. Ja sitten menee ihan täydestä, mutta eihän mitenkään niitä laskee noita pöllejä. Kyllä niitä nyt ainakin on se 170, mutta minä eilen putsasin sitten, kun hoksasin sen, että en ollut osannut vaan siis kiristää tätä ketjua kunnolla, niin se ei kestänyt. Ja toki sekin, että jotkut antoi vinkkiä, että se uutena vennyy tuo ketju jonkun verran. Siltä se kyllä vaikutti, mutta ei se ollut ihan, en ollut ihan osannut oikealle paikalle oikeasti sitä kiristää. Ja sitten kun minä kiristin, niin samalla minä putsasin. Että kyllä se nyt tuli eilisen päivän aikana. Ei silloin näin paljon ollut. Jaaha, sahausmestari Jesse tuli sieltä. Kyllä kyökkihommat ja sisähommat saa nyt odottaa. Siis ihan hävettää, kun ikkunat on niin likaiset. Jep, Jukka, me tullaan ihan kohta. Aavistaako se jo tulevan sateen, kun se äsken meni ulos, niin nyt, tai tunti sitten ehkä. Mutta puhistellaan sahaa ja lähdetään tuonne
työmaille. Ei, eilen illalla en jaksanut enää mitään puutarhakierrosta tehdä, niin jos vaikka nyt sitten tehtäisiin tässä välissä. Vitsi, mulla jo räpylöitä täällä on, se tämäkin puhistettava on aika törkyinen tuolta, ketju otettava pois. Ja tää lähtee hanskat hakemaan, niin en revi käsiäni tuohon terään, noihin ketjun teräviin koukkuihin. Tästä joku, vaikka kaksi tahtia bensaa varmaan, niin missä uittaa johonkin purkkiin pistää ja uittaa tämän ketjun, kun tämäkin on tietysti ihan sahanpurussa, mutta en minä vesipesua tälle kehtaa antaa. Niin. Minä nyt yritän näyttää, toivottavasti se nyt onnistuu yhtä hyvin kuin eilen tuon laipan ja ketjun paikalleen panoa, kun sen kyllä omasta mielestäni nyt opin laittamaan, mutta että muistanko minä enää, miten se meni, niin se on toinen juttu. Elikkä tosissaankin, niin minä nyt laitan tässä pöydällä, mikä ei näy sinne varmaan kameraan. Saisinko minä sen näkyä? Laitan tässä sen ensin tähän laipan päälle tuon ketjun. Ja sitten kyllä ilolla otan vastaan, jos on parempia keinoja, niin sanokaa vaan. Minä olen tavallaan sellainen itse oppinut, että minä olen jollain videolla kertonutkin, että isä antoi eräänä kauniina kesäpäivänä, kai se kahto sitten, että minä olin jo tarpeeksi vanha, niin antoi moottorsahan kouraa ja perusasiat neuvoi, mistä käynnistyy, mistä katki sammuu, mistä lisätään öljyä ja polttoainetta. Ja tuossa on ranka kasa ja hän lähtee muihin hommiin. Menikö mökille, että lähti pois ihan sitä pihapiiristä. Ja sanoi, että sitten kun hän tullut, niin sitten on oltava ranka kasa. Ei minun isä sillä lailla sano. Ei se nyt silleen sanonut, mutta minä sen niin kuin ajattelin, että ennen kuin isä tullut kotiin, niin ranka kasa on oltava. Oltava pienitty ja niin, minun alkumoottorissahan käyttöuraa sillä lailla, että minä kantapään kautta tavallaan. Jouduin opettelemaan. Sitten tämä kiristysrulla, niin ajetaan sitten, tämä nyt näyttää heti siltä, että tämä nyt ei ole kyllä oikein, että sen pitäisi yltää tämän lenkin. Mikä ei nyt varmaankaan näy. Pitäisi yltää tänne tämän rulla ympärille. Niin siitä sitä vaan piti ruveta opettelemaan polttopuun tekkoa. Ja ihan pystyssä olevia puita on kyllä kaatanut pienimuotoisesti lähinnä nyt ihan pihapiiristä. En todellakaan pysty kehumaan, että olisin mitä metsurihommia tehnyt, kun mutta sen verran olen kaatanut ja siinäkin niin kuin oppinut sitten virheiden kautta, niin Jesse, sinua ei tässä kyllä tarvita. Voisitko poistua? Takaisin, kun sinä menet ulos. No tulehan lähettää. Ei se nyt sitten tämmöistä. Tämä on, tiedäpäs tässä jotain, tai yritäpäs välillä huilata, niin ei kun elukat hyppyyttä. Ei se nyt sitten halunnut mennä ulos. Niin kyllä se suurella riskillä aina niin kuin ne pystystä metästä puitten kaadot on minun kohdalla tapahtunut. Kyllä minä sen tiedän. Sitten minä olen sitä Kiuruveen Metsolan metsäkoulun niitä videoita kahtunut. No en sitä videoita kahtomalla välttämättä opi, mutta edes jotain vinkkiä sitten käytäntöön, että jatkossa osaisi toimia vähän paremmin. Eilen kävi niin näppärästi tuolla, kun minä polvelle otin niin kuin vanhan kunnon metsuri.
sahaan ja siinä laitoin tämän ketjun paremmin, niin nyt ei meinaa millään onnistua. Ainakin se on nyt paikallaan. Ja se mun aatokko nostaa vaan tänne. Siis tänne täytyy tämä laittaa tietysti. No nyt se meni kyllä. Nämä oli minusta hankalimmat paikat, nämä laittaa niin kuin tässä ihan lähellä tuota rullaa. Miettikö työ ylipäätään yhtään mitään? Siis niin kuin täällä rullan puoleisessa päässä, että nämä saa tuohon laipan tuohon koloseen asettumaan. Nytkin meni ihan vikapaikkaan. Asettuuko se sinne itsestään sitä, kun rupeaa kiristämään? Ei. Mulla eilen tämä niin netisti polvilla, no suurin piirtein tässä asennossa se oli, ja se jotenkin niin meni niin mallikkaasti. Niin kuin tästä kohti. Pitääkö sitä vähän niin kuin sitten ikään kuin jo tuonne päin ruveta siirtämään, että se kiristyy. Ärsyttää tuo sahanpuru, on sitä vieläkin, mutta ei se. Sitä on hetken päästä vielä enemmän kuin ensimmäisen pöllin saa. Jesse, sinä et äsken halunnut ulos, niin minä en nyt kyllä lähde tästä kesken. Tai sitten lähen, jos rupeaa liikaa villitemmään. Tämän kun oppisin silleen sujuvasti ja nopeutetusti laittamaan, niin ärsyttää tämmöisiin aikaa mennä. En minä sitten tuolla välillä, jos minä tätä puhistan, niin en minä sitten välttämättä ota edes tätä laippaa irti, että ottaako pistää täältä kopastani enimmät. Ruppeeko se menemään nyt siihen sitten, kun tätä pyörittää? Se ei ole tästä alapuolelta, ei ole vielä tuolla urassa. Auttakki. Nyt meni. Yes, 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 yes. Nyt kiristetään. Ja sitten laitetaan tämä. Tästä mustasta, tämän minä hoksasin eilen, minä tein aluksi tämän väärin. Tästä mustasta päällimmäisestä. Tästä niin kuin kiristetään tämä koppa ja sitten tästä harmaasta kiristetään tuo ketju. Täällä on ihan älyttömän kuuma. Tästä kiristetään ketju. Nyt se niin kuin loksahti varmaan jostain kohti. Nyt on niin kirreillä, että ei liiku. Mutta eräskin, no nyt on liian löysällä, eräskin kommentoja sanoo, että niin kiireellä, että vaivoin saa tästä hanskalla Jesse. Hanskallakka pyöritettyä ja sen kyllä huomasin käytännössä, että tosi kiireellä kun oli ketju, niin voi että me veti silmakkaasti puita. Kiitos, että menit pois. Seuraavalla videolla tietysti leivotaan tällä pöydällä, missä on moottorisahaa puhisteltu ja kissa hyppinyt, mutta kyllä minä todellakin pesen näitä pöytiä. Aika tiuhaa. Ja sitten tuo niin kuin pullan ja leivän ja sämpylöiden leivontahan mulla on ihan erillinen pöytälevy, mikä ei ole käytössä milloinkaan muulloin. Vieläkin on ehkä liian
löysällä kuin noin kevyesti. Mä käsin pyörin. Olisiko se nyt? Ei, oli ehkä vieläkin vähän kirpeimmällä. Kyllä se nyt siinä aika keppeästi pyörii, mutta katsotaan käytännössä, pitää sitten kiristää vielä uudelleen. Tämähän se pelottaa, kun näissä on näitä muoviosia niin paljon, mutta eikö niissä nykymoottori, polttoaine käyttöisissä moottorisahoissakin aika paljon jo muoviosia. Se on siinä sahaa huolettu vielä teräketjuöljyn laitan, kun menen tuonne työmaille. Joo, tehdään sitä puutarhakierrosta tänään, jos kerettään ja... Ja jos sateen lomassa, saahan se suht kuivana tehtyä, mutta ottakee varuilta sateenvarjot jo lähettyville. Ja sitten niin, piti kiittämään, oli illalla myöhään tullut 4000 tilaajaa. Täyteen en ole tänä aamuna kahtonut, että vieläkö on, kun se meillä pienillä sisällöntuottajilla vaihtelee tosi paljon, että välillä jotkut innostuu pillaamaan ja sitten kun näkee... Enemmän, niin onkin sitä mieltä, että ei tämä ollutkaan hänen juttu. Mutta kiitoksia. Niin, että siellä on paljon sellaisia, jotka on seuranneet jo aika alusta asti. Ja kyllä se niin kuin uskomattomalta tuntuu, että 4000 tilaa, ja se on jo aika paljon. Että ei kai tässä tämän kummempaa spesiaalia tarvii nyt kesken kiireiden keksiä. Eikö tämä käynyt ihan... Ryöpiakkusahan puhdistus ja huolto, niin 4000 tilaajan spesiaalina. Että semmoinen homma oli tälle aamua. Mulla on tää kamera kiinni tuossa, että arvaa ikinä missä. Minulle ei ole kunnon telin, että on vaan tämmöinen... Lyhyt kolmijalka, se oli tuossa kahvipuun juurella upotettuna. Mutta koitetaan nyt, kun tästä ihan vakava harrastus on tullut, niin kehittää tätä kalustoakin. Minä olen sitä jossain videolla kertonutkin, että minun pitää ensin hankkia kunnon tietokone. Ensin hankkia pöytä, että mihin minä saan sen kunnon tietokoneen. Sitähän minä olen haaveillut Veronika. Rauhoituppa nyt, Aise Jessen kanssa. Niin, on sitä haaveilu, että sellaisen tietokone, missä on pelkkä se iso näyttö ja siinä on kaikki sitten. Mutta sille pitää paikka löytää ja sitten pystyy tätäkin kuvauskalustoa vähän kehittelemään, kun nykyisellä läppärillä niin on niin... Rajalliset ne mahdollisuudet niin kuin editointiin ja videoiden käsittelyyn, tallentamiseen ja niin päin pois. Mutta näillä mietteillä kiitän nöyrästi ja mukavaa, että olette tykänneet tästä tämmöisestä sekalaisesta tuotannosta. On eläimiä, puutarhaa. Puusavottaa, autoilua, leivontaa, ruuanlaittoa. Käsitöistä en ole tehnyt vitsiin vielä yhtään. Nyt kunnolla villityöt. Mutta ulos on jo Veronikalla kiire. Niin. Mitä muuta? Jonkun verran reissuvideoita, mutta nyt vähemmän. Ja nyt painottuu aika pitkälti tuohon puusavottaan, että tavoite on saada tuo ensimmäinen kasa nyt tuosta pois, niin sitten pääsen nurmikon niittoon. Oliko se lauantai nyt seuraava aurinkoinen päivä, silloin pitää olla tuosta nuo puut poissa, niin saan kerralla ajaa sitten koko pihaamaan. Tuossa on se uusi apila nurmi nousemassa, niin osittain nuo puut on se apilan päällä, niin koitetaan kiirehtiä. Oikein mukavaa alkavaa uutta päivää, joka oli torstai nimeltään tänä päivänä, eikö vaan?
Heippa!